course, you could just run him through and take what you need off his corpse. I could care less. Yeah, one. Talk to Maven about Walt's debt. Okay, Mavenille ne pitää puhua. While Maven. You're in there, help yourself to Frey's manor. Niin mä oon niin vähän pyörinyt täällä, että mulla on nämä nimet. Mä en vielä muista kuka on kuka. Sä et oo varmaankaan Maven. Sorry. Ne oli ilmeisesti sun myyntitavaroita. Mä voin poimia ne kyllä sieltä. Nyt mä en kerkee, mut mä käyn joku päivä tuun. Joku ilta tänne. Kauppaa ei oikein käy, niin mä käyn sitten. Joo. Vekeltä mä en. Mennäpä takaisin tänne sitten. Niin tosiaan, kun ei vielä... Oho, väärä nappi taas. Se leuku taas ihmettelee RP-kirjatta. Miten sä voit painaa vääriä näppäimiä? Saatanan amatööri. Opettele pelaamaan. Melvin. Kuka sä oot? Rune. Tuossa on tullut hirveä määrä tosi random tyyppejä, mitä mä oon nähnyt aikaisemmin ollakaan. And betray all of us like that. Mutta tota noin niin Melvin, mistä on Melvin? Who the fuck is Melvin? Se ei kumpikaan teistäkään. Aptina, speak to Vex about Wald, okay? Shoot the mechanism lower the ramp, joo. Sen mä... speak... Okay. Kun mä oon kyllä Melvinin niinku nähnyt. Okei, en tiedä sitten. Lähdetään eteenpäin. Mä otan ihan pollyyn tossa vaiheessa. Kyllä, kävin aikana sen pussin. On ollut niin... Wow! Hello. On ollut niin paska viikko kyllä niinku töiden osalta, että... Loppua lähestyy. Niin ajattelin palkita itseäni pussillisella pollyä. Mitä sä täällä rukoilet? Hello. Okei, elikkä. Onko se tuo sitten? Mm-hmm. Request key. Mulla ei mitään mahdollisuuksia avata sitä. Mut vaivautu Melvin. Kysy tota noin velasta. Mut sit ei ollut täällä journalissa ollenkaan niinku optional. Syytä mekin, joo, insane myös selvisi, bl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 
No niin, tuo Winterhold. Kö? Joo. Tältä Phantom Priest. Tää kun tästä? Alter Small Gideon, just a Skyhaven Temple, investigate Calder Legend. Tää on niin paljon kaikennäköistä tota noinen. Niin se on tää. Okei, Rift World Manor. Sehän sanoi, että tota noinen... Sopiiko, jos mä tiirikoin tän? Sopiiko, jos sä meet pois siitä? No, et sä olla siinä, jos sä haluat. Pitää ampua tää ramppia, koska sillä on sellainen pikauloskäyntäjä löytyy täältä. Niin jotain rampin mekanismia, niin se nopeuttaa jotain. Hyvä, että mä varmalla pohjalla tämän suhteen, mitä mun pitää tehdä. Mutta mä nyt oon täällä jo. Niin ja meillä tosiaan tuo digari on nyt käyttämättä ihan täysin. Mä mietin tossa, että... Tosiaan mä en tiedä, mietinkö mä viime pelailuissa vai mietinkö mä itsekseni tämä, koska tää on huomattavasti parempi kuin Mehrun Rage jahka, me terotetaan tää. Joten pidetään tää nyt vielä, mutta otetaan tuo sitten käyttöön, kun saadaan jostain tuota terotettua. Siellä olisi tämmönen terotuspöytä. Tässä on, eikö täällä nyt ole ovea missä? Ei näköjään. Mutta tota noin, niin... No vit... Mä nyt oon väärällä talolla sitten. Sen takia siellä on varmaan ramppeja. Mutta joo. Tiirikoidaanpa tääkin tästä nopeasti. Oho.
Kyllä mä oon taitava tän tiirikan kanssa. Herranjumala. Niinku sniikkaa väärään taloon, mutta nyt tuolla on joku näköinen mekanismi. Tää me ollaan aukastu, jos on... Hello. Niin sä oot se jätkä. Mä voisin periaatteessa tappaa ton, mutta en mä sitä rupea tappaa. Mä menen tähän piiloon, se ei huomaa mua. Tää uuden save. Okei, se vissiin koskaan tuukkaan näistä. Sä oot siinä. Vähän houkuttelis kyllä tota noin. Valdia lyödä. Tohon kun räiskäsee. They see me rolling and hating. Mihin se meni? Valdi meni ton. Joo, se tippui se juttu sieltä. Se oli ihan vaan syksyn tuuli. Tää uutta saveä. Ja kun sä tuut pyörähtämään siihen, ne. Huh? Usko sä et nähnyt mua? Ha ha ha! Ekspertti, se ei oo meille mitään. Jaa, mulla on lockpikit alle 100. Ei nyt se voi olla tossa ylimmässä. 98. Ensimmäistä kertaa ehkä niinku pelihistoria aikana tulee lockpikki, ettei oo 99 plus. Pitää olla tarkkana, joutuu kohta ostaa lisää. No joo. Päästiin tänne sisälle ja nyt tota noin niin... Ja Mercer ilmeisesti harvoin itse on täällä, niinhän ymmärsin. Elikkä mä uskon, että täällä ei varmaan hirveän paljon tarvitse tutkia. Koska tota noin niin... Bandit Plunderer. Okay. Retire someday. Get myself an island. Joo, mene vaan saarelle. Wizards. Now that's power. But they got that secret magic. Can turn wood to gold. Yeah. Wish I could turn wood to gold. Go to the college, Doc said. Use your smarts, he said. Like I'm supposed to figure out which college he meant. Vien kullat ja kaikki. Niin voisin olettaa, että ei varmaan tarvi hirveän paljon tutkia. Koska täällä varmasti... Se on tuolla suunnassa, mihin näyttää. Mä ajattelin, että kompassi varmasti näyttää, että mitä pitää katsoa. Mutta tota noin... Käydään nyt läpi kuitenkin. Käydä läpi paikkoja. Kuitenkin. The Amulet of Kings! Mä oon jotain kuullut tästä amuletista, mä en ole varma. Joskus ollut jotain mainintaa. Some fine clothes. Okei. Kekä täällä niinku höpisee? Mä varmasti joudun... Mä uskon, että mä tonne menemään. Mä uskon, tuo saattaa kyllä nähdä, mut. Okei, door bar. No rough stuff, just take it and go. See how he likes that. Don't sound like much fun, though. Jää taas vaan joku komero. Koska täältä ei varmaan löydä todisteita. Kultaa löytyy aina. Sitä on joka paikassa. Älä nyt kissa mene sinne. Niin. Some skooma. Important stuff. Tipä uutta saveä. Kyllä me ottaa varmasti tuo ovi. Mä ajattelin, että tuo olisi vaan joku ulko-ovi, joka on tota noin... teljetty kiinni, mutta se mehän kanssa me ollaan... Bars locked in the place. Okei. Miten tää on lukittu paikalla? Nyt kun sä tulet syliin sitten, miksi sä tulet syliin tällaisella hetkellä? Sieltä täytyy mennä... Moi!
Kyllä tuo on pimeä tuo kissa. Mä en oikein ymmärrä, mikä sitä vaivaa. Tuolta me tultiin. Täällä menee varmasti portaat alaspäin. Näyttelenkin tuo kaide oleva ja harvoin kaiteeton. Tuo on vähän huolestuttu tuossa paikassa tuo kaveri tuossa. Se on tuonne statue. Sen mä ehkä niinku varastan. Mitä sä nyt kissa teet? Kiitos. Kun ei aina oikein ymmärrys riitä. Tuo lähtee mukaan kyllä. Noista mä digaan. Nuo on vähän tosia. Statue of Dibella. That's power. But they got that secret magic. Can turn wood to gold. Yeah. Wish I could turn wood to gold. Tänä höpisää nää kaverit. Otetaan uutta saveä. Mä en itseasiassa varma... Mulla taitaa tosiaan olla tää skilli, että mä voin niinku hiippailla vähän jopa nopeampaa. Suspicious cabinet. What? Fine boots. Haha, siellä on tollanen. Joo. Aukeeko tää? Ei. Se on lukittu kans paikoille. Mä nopeeta tsekkaa, mitä täällä on. Täällä luultavasti on vaan pari vartijaa. Ja on tuolla takahuoneessa. Okei, ne ei mua kiinnosta, koska mä haluan mennä tänne. Ja onko mulla muuten? Ei varmaan ole. Olen ottanut. Joo, ei ole perkkiä. Meni pelikerrat sekaisin. Hiljaa! Mä löydän tän kiinni perässäni, niin ettei tota näin. Tässä ei mitään. Katsotaan, että se menee, kun on joku muut varjot. Restore magiikas tämän halua. Otetaan tallennus jälleen kerran. Kauniisti kyllä tota noin. Ja mä itse asiassa tässä koitin äskettäin, ennen kuin pelailin, niin koitin tota noin... grafiikka-asetukset lyödä ultralle ja nauhoittaa. Se itse asiassa toimii ihan hyvin. Mutta mä kuitenkin ihan varmuuden vuoksi, mulla nyt on hailla edelleen, mutta piirtotäisyydet sun muut kaikki on säädetty sitten niinku nappiin. Pressure plate, mutta tsekakkaa tää. Yeah, ei mitään ongelmaa. Tähän pitäisi saada sellainen kurkkimisominaisuus, se olisi helvetin hieno. Tai sit tota noin, niin... ois mahdollisuus niinku mennä seinää vasten ja sit kurkata silleen niinku nurkan takaa. Mut pelkkä tuo E ja Q-ki, et se silleen vähän... liinaisi jompaan kumpaan. Mä ajattelin, että nyt mä laukasin jotain. Jaa. Okei. Ja nyt tuo tulee. Nyt mä menen. Mä voisin mennä tänne. Huu! Ja Morrowindin musiikit muuten on soinut jo tässä hetken taustalla, mikä on varsin kiva mun mielestä. Jaa, mä niinku osuin siihen terän reunaan. Tai siihen siis... Se on sama kuin läpsis puukolla, ei se nyt hirveän kovaa satu. Mutta tota noin, nähtävästi näin nyt kävi. Otetaan saveä taas. Miksi mä tallennan koko ajan? Mä en luota tähän mun työskentelyyn ollenkaan koko ajan. Siinä taisi olla ansa. Taisin saada nuolista naamaani jonkun verran. Arrow in face. The cake and diamond. Kevin Woods, Mr.'s Akavir, Minor Maze, First Revolt, Song of Return, Vol. 2. Mä venailen tota noin, niin... Yes, lasti... Argonian Maid. Mercer's Plan, okei, täältä löytyy tavara. Kullat, kuten ensinnäkin. The Red Kitchen Reader. Sneak Increase, wuhuu, kiitos. Se on volume 1, onko mulla 1? Just oli mainitsemassa oh, onko mulla tää ykkönen? Kyllä mulla ykkönen taitaa olla. Little hell... Continue. Lifts her tail. Gently not kind sir. I am here to clean your chambers.
Joo, tää on sitä tota noin keihään kiillottamista. Eikö ookin? Polish my spear! Aivan kiilata keihääni. Huhhuh! Mä jätän tän vielä tänne, koska mulla löytyy toi itseltä, mutta... Siellä oli lasia, lasia. Ota kullat mukaan. Eksperttiä meitä pidättele. Fuck. Toistaiseksi vielä, mutta... Aika niinku onnekas, mutta ei hätää. Children. Mä luin aluksi, että oli niinku children's display case, niin mä oon vähän silleen, että mitä helvettiä. Children. Eli ilmeisesti jonkunnäköistä jäädamakea voisin olettaa, että tekee. 32% frost damage. Chance of paralyzed target 2 seconds. Varsin kova. Oh yeah. Mä vaan hirveän tosiaan niin näistä taikaaseista tykkää, kun ne tääkin nyt tälleen savuaa tässä. Näissä nyt ei hirveän tota noin niin suurta buffia ollu noissa tikareissa, tai ne ei saa sitä näkyvää buffia. Mikä tää on? The Bust of Grey Fox! Se periaatteessa pitäis olla sigar, sellanen kahjeetti siinä. Mä otan kyllä ton mukaan. Tuo lähti mukaan. Return Bust of Grey Fox to Delvin. Mercer's Glance. Come to discover the Mercer's location, speak to Brynlof. Ja many thanks, luetaanpa tää, mitä tää sanoo. Mä otan sillä välin yhden pollyn suuhun. Saadaan mahdollisimman selvän kuulosta englantia. M. Not certain how you managed to get your hands on that item we discussed, but I'm more than pleased. I thought you'd simply wait until it was being transported from Castle Dor to its final destination, but according to what I've heard, it vanished right from the armory. I wish I knew how you were able to slip by the guards, bypass portcullis, unlock the armory door and break. So ilmeisesti on kuitenkin pro. Into that dwarven puzzle locked chest. You need to teach me that little trick sometime. I've let your cut in the usual drop spot and might have another job for you soon. R. Mä otan tongin mukaan, vai otanko? En kyllä sanonut journalia siitä. Pickpocket. Ui, kiva. Tollainen meillä on jo ollut ainakin, jos ei muuta. Otapa save. Tää oli hyvä reissu. Tää oli erittäin hyvä reissu. Kai täällä on pois pääsy. Rataway Walsh. Joo. Just in case. Okei, mä tuun tänne. Joo. The sneaky bastard. Sillä on koko ajan ollut tota noin... Hello. Mä oon täällä. Niin, tonne siis aina mä menen, kun mä yritän päästä pois täältä, kun mä en tiennyt, muistanut reittiä, niin... That's the place. Kahvikin kylmenee, mutta eihän täällä on pannu täynnä. Brynly! What? We've scoured the town and I've spoken to every contact we have left. No sign of Mercer. He wasn't there. He wasn't there, but I found the plans. Shor's beard. He's going after the eyes of the Falmer? Oh my lord. That was Gallus' pet project. If he gets his hands on them, you can be certain he'll be gone for good and set up for life. Then we have to stop him. Agreed. He's taken everything the guild has left, and to go after one of the last greatest heists is just an insult. I've spoken to Carlyle.
and made amends for how the guilds treated her. Now she wishes to speak with both of us. Quickly, we have no time to lose. Selvä homma. We meet live. Eli Kalaja, tuuppas sieltä. Not now, lad. Carlaya said it was important. Joo. Tänäkö me kokoonnumme? Mä otan tämän paikan meistä siihen. Saan tän hieno skenaariota. No siistiä on tikaris kyllä. Not now, lad. Carlaya said it was important. Joo. Miksei? Need something? En! Brynjolf, the time has come to decide Mercer's fate. Until a new guildmaster is chosen, the decision falls to you. Aye, lass. And I've come to a decision. Mercer Frey tried to kill both of you. He betrayed the guild, murdered Gallus, and made us question our future. He needs to die. Hyvä valinta. You have to be very careful, Brynjolf. Mercer is a nightingale, an agent of Nocturnal. And it's all true. Everything I heard in the stories. The Nightingales, their allegiance to Nocturnal, and the Twilight Sepulchre. That's why we need to prepare ourselves and meet Mercer on equal footing. Just outside of Riften, beyond the southeast gate, is a small path cut up the mountainside. At the end of that path is a clearing and an old standing stone. I'd ask you both to meet me there. Okay, eiköhän mennä. I have some preparations of my own to make. I'll meet you at the stone. Selvä homma. Tuo on kyllä hieno näköinen tää Thieveskillin tää tumma armori. I'm preparing to leave for the standing stone. What is it? Yeah, handsome fella. Eikä, et siellä lähdetään sinne päin, mutta mua nyt tosiaan tuo... Mitkä olla? Ei mua... Siis tuo... Se täällä? Eli Delvin. Veteran the Bust of Grey Fox Delvin. Mä otan tuon. Niin, se nyt... Täällä on niin random tehtävä, mitä mä en muista ollenkaan, että olisi missään vaiheessa aloittanutkaan. Delvin, sä löydyt varmasti täältä. Niin Delvin, se, miten mulla nyt on nimet näin hukassa? Se on se kaljumies, ketä meillä on nyt monesti tässä auteltu. Tai kuka meitä on auttanut monesti. Tämä ei kaveri, vitsi että on hukassa. Well, I have some work Dirk. For you. Dirk. Even if you're one of us, you better not make trouble. Onko täällä mitään muuta? Okay. Found this bust of the Grey Fox worth anything? Well, well. I was looking for this little beauty. If you happen to cross any other unusual trinkets like this, be sure to bring them to me. I promise it'll be worth the effort. Yeah. Must have come from Mercer's place. He'd admired the Grey Fox for some time. Sure, I'll buy it from you. Here you are. 500 kultaa! Mä oisin halunnut ton kämpilläni mieluummin kyllä niinku. Could I give you a little tip? Every job you can get, or else you'll end up a beggar. Oho. Nyt jäi, se on väliä näppäin, ei jää näppäin pohjaan, mutta se komento jää pohjaan. Varmaan teillä halpojen langattomia, tämä on hieno ominaisuus, että joskus signaali jää hieman päälle. Mutta sitten lähdetään sinne tuonne. Otetaan saveä tähän kohti. Saveä tähän kohti. En mä nyt halua puhua sunkaan. Kiitos vaan. Kiitos. Joskus tulee asiaa, niin mä tuon sun luo. Ja tota noin niin. Ding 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 ding